Hymykylä eli Hyvinvointia Myllypurosta on ihmislähtöinen ja monialainen oppimis- ja kehittämisympäristö. Täällä opiskelijat harjoittelevat asiakastyön käytäntöjä, palveluiden muotoilua ja uusien ratkaisujen kehittämistä. Kaikilla palveluilla Hymykylässä on aluehallintoviraston eli avin myöntävät toimintaluvat ja tilat vastaa avin vaatimuksia. Metropolia ammattikorkeakoulun Myllypuron kampus valmistui vuonna 2020 ja Hymykylä aloitti tämän jälkeen toimintansa. Hymykylän toiminta laajentui ja tarve asiakkaiden vastaanottohuoneille lisääntyi. Lisätilaksi valikoitui kampukselta valoisa, avara ja korkea luokkahuone, jonne haluttiin useampi vastaanottotila yksilöllisille asiakaskäynneille. Perinteinen remontti ei vastannut muutostarpeita ja Octacelin tilatilassa ratkaisu tarjosi tähän korkeaan tilaan sopivan vaihtoehdon. Octacelin tarjoama ratkaisu on helposti muunneltava, samalla ekologinen sekä kustannustehokas. Tilat pystyttiin yhdessä Octacelin kanssa räätälöimään juuri tähän ympäristöön ja meidän tarpeisiin sopiviksi, huomioiden esimerkiksi rakenteet, ikkunoiden sijoittelut ja esteettömät sisäänkäynnit. Näin saatiin nopeasti käyttöön toimivat vastaanottotilat, jotka vastaavat aluehallintoviraston vaatimuksia ja isoimmilta remonteilta vältyttiin. Octacelin toteuttamissa tiloissa toimivat sairaanhoitaja, terveydenhoitaja ja kätilöopiskelijat ohjaajiensa valvonnassa. Tilat ovat vastaanottotoiminnan kannalta sopivan kokoisia ja niissä on terveydenhuollossa välttämättömät vesipisteet. Ne on suunniteltu tukemaan sekä asiakastyötä että opiskelijoiden oppimista. Hyvä äänieristys takaa yksityisyyden, valaistus ja ilmanvaihto on säädettävissä tilanteen mukaan ja kaikki pinnat on helposti puhdistettavia. Asiakkaat on antaneet tiloista positiivista palautetta ja vakioasiakkuuksia on syntynyt jo lyhyessä ajassa. Yhteistyö Octacelin tiimin kanssa sujui alusta loppuun hyvin. Suunnitteluvaiheessa käytiin läpi sekä aluehallintoviraston määräykset että meidän käyttäjien tarpeet ja tilat räätälöitiin niiden mukaan. Octacelin omat asentajat asensivat tilat käyttövalmiiksi ammattitaidolla. Kaiken kaikkiaan Octacel oli joustava ja asiantunteva kumppani. Lopputuloksena saimme modernit ja muunneltavat tilat, jotka palvelevat sekä asiakastyötä että opiskelijoiden oppimista. Ratkaisu tukee toiminnan jatkuvaa kehittämistä ja vastaa myös tulevaisuuden tarpeisiin.